Ilmastonmuutos vaikuttaa Suomen elinkeinoelämään hyvinkin merkittävällä tavalla. Että Suomessa on jo useita yrityksiä, jotka on kansainvälisestikin alallaan johtavien joukossa. Muun muassa Ensto, Kone, Fortum, Outotec, Neste, Vaisala ja useita muita. Myöskin finanssialalla ollaan herätty tähän asiaan ja esimerkkinä Nordea, Ilmarinen, Elo on jo tehnyt hyvin edistyksellisiä sijoituspolitiikkoja tällaisten niin kuin hiiliriskin vähentämiseksi. Ja muun muassa Helsingin pörssi on arvioitu omalla alallaan maailman johtavaksi pörssiksi jo parina vuonna peräkkäin. Lähitulevaisuudessa tilanne vaikuttaa Suomen yritysmaailmaan sillä tavalla, että uskon, että yhä useammat yritykset ottavat tämän osaksi strategiaansa. Että muun muassa EK-selvityksen mukaan yli 2000 yritystä jo on ilmoittanut harkitsevansa sitä strategiseksi painopistealueeksi. Ja tämä onkin tämän pelin ydinkysymys, että jos yritys suhtautuu tähän niin kuin tämmöiseen pakkoasiaan, että yritys muuttuu silloin, kun laki pakottaa, niin liiketoimintamielessä tämä yritys on jo auttamattomasti myöhässä, koska silloin tämmöinen yritys joutuu ostamaan ne ratkaisut muualta. Ja ne yritykset on voittajia, jotka ennakoi tämän asian, suhtautuu tähän strategisena kysymyksenä ja kehittää niitä tuotteita ja palveluita näille muille tahoille, jotka sitten joutuvat niitä ratkaisuja myöhemmin ostamaan. No esimerkkinä voisi mainita vaikka Nesteen, joka on jo systemaattisesti kehittänyt useimpien vuosien aikana vaihtoehtoisia uuden sukupolven biopolttoaineita. Ja nyt viimeisten vuosien aikana tämä työ on alkanut palkita itsensä, että tämmöinen kansainvälinen läpilyönti on tapahtunut todella merkittävällä tavalla viime vuosina. Toisena esimerkkinä voisi olla vaikka Vaisala, joka on Suomessa ei ehkä sitä niin edes tiedetä, mutta Vaisala on toimittanut suurimman osan niistä lämpötilamittauslaitteistoista, jolla muun muassa ilmaston lämpötilaa globaalisti mitataan. Kolmas loistava esimerkki ehkä vähän PK-sektorilta tulee tämmöinen yritys kuin Valtavalo, joka on kehittänyt tämmöisen vaivaton konseptin, että hemivalaistusta palveluna. Ja tämä on johtanut siihen, että on intressinä tehdä hyvin kestäviä lampuja, LED-lampuja, joita ei tarvitse huoltaa eikä vaihtaa, ja ne on mahdollisimman hyvin kierrätettävissä. Ja se puolestaan on johtanut siihen, että ne on tuonut valmistuksen Kiinasta takaisin Suomeen. Ja suomalaisella ratkaisuilla, joka on suunniteltu muistaakseni Kuopiossa, niin ovat tehneet tästä tämmöisen menestystuotteen. Ja tämä konsepti, tämmöinen palvelu yhdistettynä korkeaseen laatuun ja energiatehokkuuteen ja kierrätettävyyteen, ja on mun mielestä tämän hiilineutraalin ja kiertotalouden strategian ytimessä. Pariisin ilmastokokouksen tavoitteiden toteuttaminen, eli alle 2 asteen tavoitteessa pysyminen, edellyttäisi kasvihuonekaasujen päästöjen vähentämistä noin 95% vuoteen 2050 mennessä. Tämä aiheuttaa valtavan investointiaallon puhtaisiin energiaratkaisuihin ja energiatehokkuusratkaisuihin. Standard & Poor's on arvioinut, että se tarvittavien investointien määrä olisi seuraavan 15 vuoden aikana luokkaa 16 000 miljardia dollaria. Se tarkoittaa karkeasti sitä, että nykyinen investointitaso, investointimäärä, joka on 300 miljardin dollarin vuosivauhtia, kolminkertaistuisi. Tämä on niin kuin liiketoimintamahdollisuutena valtava, ja meillä Suomessa on siihen kyllä todella paljon osaamista erityyppisiin ratkaisuihin. Ja tämän kasvihuonekaasupäästöjen vähentämisen lisäksi niin keskeiseen rooliin tulee myöskin hiilidioksidin talteenotto ilmakehästä, eli niin sanotut hiilinielut, jollaisena voisi toimia metsät tai erilaiset maatalous- ja kenties myöskin meriin liittyvät ratkaisut. Ja koska Suomessa on paljon osaamista muun muassa metsä- ja maataloudesta, niin tästä voi syntyä myöskin Suomelle merkittävää liiketoimintaa. Kansalaiskysymys on aivan erinomainen. Että tähän saakka YK:n ja muissa
isoissa prosesseissa on keskittynyt nimenomaan valtioihin, yrityksiin ja kaupunkeihin. Mutta esimerkkinä voi mainita, että Suomessakin tehtiin Sykkeen toimesta 2009 selvitys, että mikä on kotitalouksien osuus Suomen hiilijalanjäljen suhteen. Ja se osuus oli yllättävän suuri. Kotitalouksien valinnat vaikuttaa 68% meidän hiilijalanjäljestä. Kuulin, että Kanadassa oli tehnyt joku vastaava selvitys, oli viime viikolla Pohjois-Amerikassa käymässä. He totesivat, että se on noin puolet. Ja toistaiseksi ei ole tehty mitään isomman mittakaavan systemaattista työtä sen suhteen, että miten me saadaan kansalaisten valinnat ja kansalaiset niin kuin merkittävämmin aktivoitumaan tässä asiassa. Et itse näin, että kansalaisilla tulee olemaan, saattaa olla ihan käänteen tekevä rooli uusien palvelujen tai ratkaisujen käyttöönoton nopeuttamisessa, ja yritykset kyllä kuuntelee, seuraa tosi tarkkaan, että jos jonkun tuotteen tai palvelun kysyntä lähtee kasvamaan, niin siihen tuotteeseen sitten panostetaan enemmän ja se tuote muuttuu edullisemmaksi ja se kasvaa edelleen, että kansalaisilla on merkittävä rooli tämän muutoksen vauhdittamisessa. Ja olen sitten ihan toisissa yhteyksissä tämmöisen taiteellisen myrskyvaroitusyhdistyksen puitteissa ollaan kehitetty tämmöinen konsepti kuin ilmastolupaus. Ja se, jos sen tekee, niin sitoutuu vähentämään omaa hiilijalanjälkeensä puoleen noin 10 vuoden sisällä. Ja kehotankin kaikkia kuulijoita ja katselijoita vaikkapa perehtymään tähän. Siitä meillä on nettisivu siihen www.ilmastolupaus.fi. Isoin kysymys ja ajatus omassa mielessäni on se, että kun Suomessa, niin kuin muissakin maissa, joudutaan muuntautumaan tähän vähähiilisyyteen ja kiertotalouteen, yhteiskunnat, niin kuin kaupungit muuttuu, yritykset muuttuu, valtion toiminta muuttuu, niin tämän saman ison transformaation yhteydessä me suunniteltaisiin fiksusti se, että miten saadaan samassa yhteydessä mahdollisimman paljon kansainvälistä liiketoimintaa. Että se ei ole vaan se muuttuminen Suomessa, vaan mitä tahansa me tehdään, niin me kehitetään uusia tuotteita, uusia ratkaisuja, uusia pilotteja, joilla on sitten paljon vientipotentiaalia. Ja tähän liittyen valtio tietenkin voi eri toimilla kannustaa tässä asiassa, mutta yksi keskeinen taho on kaupungit. Et kaupunkien alueella globaalisti kasvihuonekaasupäästöistä tapahtuu noin 70-80%. Ja mä oon nähnyt tuhansien kaupunkien tekevän ilmastotavoitteitaan. Suomessakin on hinkukunnat, jotka on sitoutunut vähentämään päästöjään 2030 mennessä noin 80%. Ja sitten meillä on muun muassa Vaasa asettanut tavoitteekseen olla hiilineutraali 2035, Turku 2040, Helsinki 2050. Ja tämä kaupunkien iso transformaatio on niin kuin maailmalla ehkä suurin yksittäinen iso business. Ja me omassa niin kuin tässä muutosprosessissa voidaan myöskin kehittää tuotteita ja palveluita paitsi kotimaisiin, myöskin ulkomaisiin valtaviin tarpeisiin. Onko meillä toivoa? Hyvä kysymys. Tällä hetkellä eletään kyllä tosi kriittisiä aikoja. Et missään nimessä en ole menettänyt toivoa tähän asiaan, mutta todella paljon riippuu siitä, mitä tapahtuu seuraavan 10-20 vuoden aikana. Et jos me ei pystytä kääntämään sitä kelkkaa, pysäyttämään kasvihuonekaasupäästöjä ja saamaan niitä merkittävästi laskevalle uralle, sitten alkaa näyttää pahalta, mutta sanotaanko, että seuraavat 10-15 vuotta on täysin ratkaisevia.